Morjes, ollaan täällä taas. Mä oon Ahtaa Pajalahti ja on Piraateista sosiaali- ja terveyslautakunnan varajäsen. Ja tässä on Leo Bergman, liberaaleilta sosiaali- ja terveyslautakunnan jäsen. Ja niin kuin tässä viime kokouksenkin kohdalla tehtiin, niin tehdään pienet tervehdykset siitä, että mitä sosiaali- ja terveyslautakunnassa Helsingissä tapahtuu, että huomenna on kokous ja Leolla on työeste, niin mä oon nyt menossa tällä kertaa huomenna siihen kokoukseen, mutta aloitetaan itse asiassa vähän viime kokouksesta, että mitä siellä tapahtui, ja sieltähän vähän otsikoihinkin nousi tämä Hurstin leipäjonon avustamiskysymys. Niin joo, siellä oli tosiaan viime kerralla tämä aloite, perussuomalaisten aloite siitä, että Hurstille myönnettäisiin kesken kauden ylimääräistä 50 000 euroa, ja sitä perusteltiin, että Hursti nimenomaan tarvitsee ne, että on niin akuutti tilanne, että pakko saada ne rahat. Ja me tästä keskusteltiin ja siellä oli, me puhuttiin nimenomaan tästä, että onko se tilanne nyt niin akuutti vai ei. Ja mitä mä nyt ymmärsin niin kuin selvitysten perusteella näin, että kuitenkin se rahoitustilanne on nyt parempi, että ei ole semmoista akuuttia vaaraa, että Hurstin toiminta lakkaisi. Jos näin ei olisi, niin mä olisin kyllä toki sen puolella, että myönnetään jotain hätärahoitusta tai tämmöistä. Mutta toisaalta, mutta kun nyt tilanne on näin, niin mun mielestä se on niin kuin oikeudenmukaista muita järjestöjä kohtaan, että ne rahat jaetaan sitten niin kuin kokonaisena pakettina, eikä tälleen ripotella erikseen, koska ne kuitenkin kaikki vaikuttaa kaikkeen tuossa. Ja jos me nyt myönnetään lisärahoitusta kesken kauden, niin se vaikuttaa ensi vuonna siihen kokonaispakettiin ja sinänsä ja sitten niin kuin muihin järjestöihin. Niin, että syksyllä tulee taas se järjestöjen hakukierros ja siellä sitten voidaan miettiä, että nostetaanko Hurstin avustusta ensi vuodeksi samalla, kun mietitään muidenkin järjestöjen avustuksia. Että se on ehkä sellainen niin kuin reilu toimintatapa. Jes, just niin. Mutta jes, sitten huomenna tulossa semmoinen suhteellisen ilmeisesti pikainen kokous, tai ei pitäisi olla mitään kauhean ihmeellistä. Et esimerkiksi, mutta ihan parit ihan tärkeitä asioita, esimerkiksi tämmöinen pikatilausmatka, joka liittyy siis vammaisten oikeuteen saada tiettyjä kuljetuspalveluja, siis semmoisten vammaisten, jotka ei pysty joukkoliikennettä käyttämään. Ja siellä tullaan nyt todennäköisesti huomenna sitten keskustelemaan siitä, että mikä määrä matkoja on kuukaudessa on sopiva. Ja siis tämmöisiä vapaa-ajan matkoja, että tämmöiset työ- ja opiskelumatkathan on niin kuin, ne pitää järjestää tarpeen mukaan, mutta sitten on tällaisia vapaa-ajan asiointimatkoja, joita on tietty määrä kuukaudessa, ja sitten mietitään sitä, että mikä sen määrän pitäisi olla. Siellä mahdollisesti on tulossa sitten vähän keskustelua tästä, että miten se menee, ja tässä nyt itse asiassa nämä kuljetuspalvelut on muutenkin muuttumassa tämän osittain tämän taksilainsäädännön muuttumisen myötä ja tämmöisiä kysymyksiä. En ole vielä päättänyt, mitä erityisen vahvaa kantaa tähän asiaan, että katsotaan, mitä keskustelun pohjalta sitten tapahtuu huomenna. Sitten toinen, mikä kanssa on semmoinen, vähän jo pääsi otsikoihin tuossa, niin on tämä huumeiden käyttäjien tämmöiset turvalliset käyttötilat, joita esitetään valtuustoaloitteessa. Että semmoisia pitäisi Helsinkiin perustaa, niitä on monissa maissa kokeiltu ja niiden idea on se, että niissä tiloissa tarjotaan tällaiset niin kuin turvalliset olosuhteet, missä niin kuin huumeriippuvaiset voi piikittää itseään käytännössä. Ideana se, että se tehdään niin kuin turvallisesti eikä jossain niin kuin turvallisesti sisätiloissa eikä jossain muualla. Ja ideana on tietysti niin kuin parantaa huumeiden käyttäjän niin kuin tilannetta ja saada heidät myöskin sosiaalipalvelujen piiriin. Et se idea on se, että näissä käyttötiloissa on sitten myöskin paikalla kaupungin työntekijöitä ja niistä pääsee sitten ehkä niin kuin sosiaali- ja terveyspalvelujen piiriin ja näin poispäin. Niin sehän tässä nimenomaan onkin, että periaatteessa aasilla pystytään vähentämään yliannostuskuolemia, jos siellä on joku valvomassa sitä käyttöä. Ja B sitten se, että tutkimusten mukaan nämä tilat on muualla maailmassa, niin ne käyttäjät on ollut just niitä kaikista niin kuin ehkä syrjäytyneimpiä ihmisiä ja sitten niin kuin, joihin ei ole saatu kontaktia mitenkään muuten, niin tätä kautta on nimenomaan päästy semmoiseen palvelukontaktiin näiden ihmisten kanssa ja sitten sillä voi olla niin kuin muitakin hyviä vaikutuksia just tämän tekijän kautta. Eli ehdottomasti kannatamme sitä, että pitää selvittää, voidaanko tällaisia kokeilla.
ja toivottavasti voidaan, mutta siinä on sitten vähän tämmöisiä lainsäädännöllisiä kysymyksiä, että nythän tuossa poliisin lausunto esimerkiksi oli se, että he katsoo, että tässä voi olla ristiriita lainsäädännön kanssa, mutta että jos nämä niin kuin toteutetaan nämä käyttöpisteet sillä tavalla, että ne voi tulkita hoidollisiksi, terveydenhoidollisiksi tai sosiaalipalveluiksi tavallaan, niin silloin mahdollisesti tämä ristiriita lain kanssa poistuu. Eli poliisikin jätti semmoisen pienen niin kuin oven raolleen siitä, että tämä voi olla mahdollista, vaikka niin kuin, silleen periaatteessa tässä on tietty ristiriita. Mut kokemus esimerkiksi, kun näitä huumeroiskojen vaihtopisteitähän on ollut aikaisemminkin, ja poliisihan ei ole niiden asiakaskuntaa lähtenyt ratsailemaan siinä ruiskuvaihtopisteen ulkopuolella, että siinä mielessä tämän tyyppinen yhteistyö on Suomessa toiminut aiemmin ja toiminut myöskin sellaisissa maissa, missä on suunnilleen samanlainen lainsäädäntö kuin Suomessa, että kyllä tämä niin kuin pitäisi jotenkin onnistua tämä kokeileminen. Mutta tosiaan tämä itse asiassa kyllä, tätä ei vielä huomenna päätetä, että tämä jää varmaan sitten vielä pöydälle seuraavaan kokoukseen, joten mahdollisesti sitten ensi kerralla vielä puhumme tästä lisää, mutta tämmöisiä aiheita huomenna tulossa ja kokouksessa. Palataan asiaan myöhemmin. Yes. Morjes.